Terveisiä kädentaitomessuilta, Tampereelta, lankavaihtosastolta A42 ja C-hallista C602. Meillä on ollut täällä oikein mukavia päiviä ja me ollaan ollut näillä messuilla vuodesta 1995. Aloitettu me 6 neliöstä ja nyt meillä on 50 neliötä, että se on ollut kehitys. Ja Tampereen messut ovat meille tosi tärkeä ja hyvä tuota. Meillä on täällä käynyt innokkaita ja iloisia asiakkaita, jotka ovat joukostuksilla aivan selvästi. Ja messut on kyllä tosi hyvin järjestetty. Ja mun mielestä tätä täytyisi kyllä vielä tätä iloisuutta ympäri maailmaa. Koska tänne on ihan, voisi tulla ihan muistakin maista ihmisiä katsomaan tätä suomalaista kädentaitoa.